Vappukruisin 2024 tämän mallisella autolla, Ford Mustangilla. Tervetuloa uuden videon pariin. Morjesta, maraton mestari. Morjesta vaan. Täällä hyvää vappua. Niin, samoin hyvää vappua. Mitäs tänään on tiedossa? Lähdetäänkö vähän kruisailemaan? Joo. Keskisuomalaisen pihalla taitaa olla se lähtöpaikka, niin mennään hyvissä ajoin sinne. Niin. Just kerkesin sitä pyörälenkiltä tosiaan no tulla. Niin, hyvä. Se oli jo pitkä lenkki. Ei se ollut kuin reilu tunnin mittainen. Hyvä aloittelulenkki. Polvi kesti. Joo, kyllä. Ja varovainen, maltillinen aloitus. Mennään sinne parkkipaikalle. Tästä näin. Vappua. Samoin, kiitos. Siellä omat paikat tuossa. Mä en päälle ajaa, niin heti siinä oikealla. No niin, täytyypä siihen tulla. Ajetaan Mustangi tänne muiden autojen viereen tuonne päin. Siinä on auto parkissa. Haluatko Jaakko kertoa, että mikä malli on kyseessä? No joo, tämmönen Mustang GT 2019 mallia. Tietysti 5 litron koneella V8. Okei, niin just. Kyllä. Nämä on ne perustiedot. Ja oliko se niin V8 näin just, että iso? Joo, ei ole vajaapyttyinen kone. Niin just, kyllä joo. Se oli 2019. Niinkin uusi, joo kyllä. Tuolla näkyy muutamia kans noita tätä Mustangia. Varmaan samaa mallistoa suunnilleen. Joo, näyttäisi olevan uusi koppasi ja tuossa tuo punainen ja sitten tuo musta. Joo. Mikä on niinku vähintään 2015 vuoden mallia. Okei, niin just. Kyllä. Jaakon auto tosiaan tässä. Mustang GT 2019 malli. 5 litran kone V8. Kari Kallion Corvette.
esittelyssä. Jaakon kanssa tultiin katsoa. Kari antaa tekniset ominaisuudet. Uppolaparoni. Karvahattu malli. Niin. Musta päältä, musta sisältä. On siinä mukavampi itkeä köyhyyttä kuin Toyota Corollassa. Hyvä. Montako pakoputkea? 4 kappaletta. Ääntä lähtee tarpeeksi. No joo. No niin, maratonröttäjät lähtee tien päälle kohta. No niin, letkaan. Autoletkaan perään tuosta lähetään ja pitäisi sinne Tikkakoskelle sitten päätyä jossakin vaiheessa. Sen Karjakallio juoksuvalmentajakin tuossa kuvassa pyörähti autollaan aikaisemmin. Tuonne päin sitten suunnistetaan tätä keskisuomalaisen pihalta. Me liikutaan. Päästään jo tielle ja sitten cruisingi lähtee tästä näin. Kruisin 2024 tässä Jaakon kanssa. Sää suosi ja oli oikein mukava reissu. Kyllä, kyllä. Kiitoksia seurasta ja kyydistä. Ja kiitos vaan. Uuden videon tekoon tuossa kotia seuraavaksi. Morjesta.